Mä en usko, että sen vieväni siitä. Siitä ei tulisi yhtään mitään. 105 kilometriä lumisessa erämaassa avotunturissa, kaukana teistä. Mä olen Susanna Ylinen, yllytyshullu, ja opettelen sanomaan ei. Mut sitä vaan mietin, että kun ihmiset aina lähtee käymään päiväretkillä, kun vaellukset pelottaa. Kyllä minua enemmän nämä päiväretket pelottaa kuin vaellukset. Onko se mahdollista mennä keskelle erämaata Suomen korkeimpaan kohtaan, missä lähimmällekin tielle on yli 50 kilometrin matka? Pystyisikö sitä tekemään? Ja se kiinnosti mua. Ja mä halusin lähteä selvittämään. Ja mä lähdin kokeilemaan tätä viime talvena ja me tehtiin tästä filmi. Jos sua kiinnostaa tietää se, että pääsinkö mä sinne tai millaista se oli, oliko se hauskaa, oliko se fiksua, oliko se järkevää, oliko se kivaa vai oliko se vain epätoivoista puskuttamista, niin katso toi meidän filmi. Mä en usko, että sen vieväni siitä. Siitä ei tulisi yhtään mitään. 105 kilometriä lumisessa erämaassa avotunturissa, kaukana teistä. Mä olen Susanna Ylinen, yllytyshullu, ja opettelen sanomaan ei. Mut sitä vaan mietin, että kun ihmiset aina lähtee käymään päiväretkillä, kun vaellukset pelottaa. Kyllä minua enemmän nämä päiväretket pelottaa kuin vaellukset. Onko se mahdollista mennä keskelle erämaata Suomen korkeimpaan kohtaan, missä lähimmällekin tielle on yli 50 kilometrin matka? Pystyisikö sitä tekemään? Ja se kiinnosti mua. Ja mä halusin lähteä selvittämään. Ja mä lähdin kokeilemaan tätä viime talvena ja me tehtiin tästä filmi. Jos sua kiinnostaa tietää se, että pääsinkö mä sinne tai millaista se oli, oliko se hauskaa, oliko se fiksua, oliko se järkevää, oliko se kivaa vai oliko se vain epätoivoista puskuttamista, niin katso toi meidän filmi.